Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Viime videon jälkeen Petri on kasannut auton ulkokuoren lähes valmiiksi ja konekin alkaa olla apulaitteita lukunottamatta valmis. Lisäksi Petri on kerinnyt tehdä jo turbolle downpipea, joka näkyy kuvassa. Itse Ahrian HX40 holsetti 16 pakopesällä, kun sitä ei ole vissiin kerrottu aikaisemmin. Mutta nyt sitten jatketaan polttoainepuolin päivityksillä ja hukkaportin asennuksella. 870. Ja sulla loppu kesken. Mikä? Viime kesänä. Suuttimetko? Niin. Ei, kun pumppu loppuu kesken. Puu. Pumppuhan varmaan pystyy tarjoamaan kuin puolet siitä määrästä, mitä nuo antaa nuo Sä et suuttimet. ole ostanut sitä uutta. En oo ostanut tässä ostaessa. Mä oon kääntänyt. Mä jätän tuo ulkoisen pumppu hässäkään pois ja pistän sitten tankkiin sisälle, kun mä en saa kuunnella tuota bensapumppua. Minkä pumpun näis lain? Se on sen 450 Valtron sinne. Kato se facelifti orkkistelineeseen tuonne tankkiin. Siinä on se, että pitää muistaa aina kun vähänkään reilummin ajaa, niin pitää reilusti bensaa tankissa. Ettei se nykäise ilmaa siinä. Otanko nää pois sitten tuon välisään? Joo, mä otan ne pois ne systeemi. Vittu miten oot kääntänyt nuo lipsit. Sitten on ne vittumaisemmat ne toiset klipsit siellä vielä. Eli tässä Petri vaihtelee isommat 870 kuution suutteet minun autosta omaansa ja laittaa sen vanhat 630 kuutioiset minulle. Ne kyllä riittää meikäläisen autoon ihan hyvin, mutta Petrin koneessa ne jäisi todennäköiseksi vähän liian pieneksi. Me ei saa tätä mitenkään tyhjennettyä. Miten tyhjennetty? No tätä kiskua. No nyt se on tyhjä sinne minun moottorin päälle näköjään. Mihin se haettu? Eikä ollut mukaan suuttimien se johon lipsut paikallaan ollenkaan. Mikä? Se liittimen klipsut paikallaan ollenkaan. Oh, vaan se lähtee kun vääntää. Lähteekö mukaan? Lähtee, se irtoaa toista puolesta. No nyt sä kerrot mulle. Näissähän on siniset merkit. Älä pistä sinisiä mustia. Sellaisen hukkaportti. Se on tuolla hyllyssä vielä. Joo. Tehtaan. Vaikka täällä on mitään putkenpätkiä siellä yleensä. Tähän on tuolla nurkka täynnä. Yhdestä muuten Pasi puuttuu sulla tuo klips. Mä katson, jos tälle päivälle kriittisi saa. Sulta puuttuu muuten yhdestä se. Mikä? Klipsikö? Niin. Ai jaa. Pistähän vaan. Jää meni kuin isi äiti. Bensanpaineen säätimeksi vaihdetaan säädettävä versio, jossa on vakiota enemmän virtauskapasiteettia. Todennäköisesti vakio bensanpaineen säädin menisi tukkoon ja bensapaineet olisivat liian korkeat. Vittu ei se mene tähän. Nää meni putkeen. Mutta siis se oli tän päällä liikä. Niin ja se niinku puristaa sitä sieltä. Joo, ei se ilman sitä toimi. Miten helvetin sitä meni siihen vanhaan? No kato, kun sinä et tuota säätöä. Niin justiin. Voinko ton ruuvata pois ton sääjö sit tosta? Kuinka paljon se ottaa siitä kiinni? Kai se, en minä tiedä. Se on kyllä niin pieni, että ruoa vähän sisäänpäin vasta, niin sehän menee siitä. Eli siis löysät sen pultin ja sitten ruuvan. Tuosta auki päin. Ja se ilusti vaan. No niin, selvä. Ei oo mitään hajua mitä sillä on paino. Ei. Kokeilepa nyt mennäänkö se siihen. No niin. Hetkinen, mihin suuntaan tämä mahtuu? Varmaan sillä lailla. Varmaan näin. No niin. Haluatko mennä vähän niihin? Miten tunnustimia? Hyvin. En vaan muista, että kummin päin. Se. Toisin päin. Tästä pyörää. Meillä on mittaa.
Nauhalla. Niin, Eikö ollut siitä? se on siinä pöydällä. Niin onkin. Siihen mä saan. Saatko näin mun suhteen pelästä paikalle? Joo. Se on kasassa. Ja aiemman Bosch 044 kopiopumpun rinnalle tulee toinen samanlainen meikäläisen autosta ryöstettynä, että varmasti riittää tavaraa koneelle. Siihen niin. Saatko Kumpa- nämä tuosta paikkaa? Pistetäänkö... Jos tää tulee... Hetkinen. Pitääkö se ottaa tänne päin? Jos Yltääkö se letku? tämä pitää tulla suoraan tästä. Tähän. Niin, joo, se on. Kun se menee tähän. Silloin Hei, se... mutta Petri, otapa huomioon, että sulla on perämurikka siinä seuraavaksi. Just siinä, mihin olet ne pumput laittamassa. Ne on oltava tässä. Ellei sitten tuo. Ei ne siinä voi. Tähän ne menee. Joo. Tässä on suodatinkin. Niin, mutta kun se on se perämurikka. Ei se edellä. tuu niin korkea. Ootko ihan varma? Oo. Mulla on vähän näytöstä, että se saattaisi tulla. No mitä vittua? Eikä se on niin korkealla ollut. Jos katoppa. Missä se pumppu aikaisemmin oli? Se oli tuossa. Pumppu oli tässä. No ihan hyvin voi olla siinäkin. Ei ne jää liian alas. No ei. No aattelen nyt, kun se on satana tämänkin alla vielä piilossa. Siihen tulisi ainakin letku suoraan. niin. Siihen pistetään. Vittu, tohon on hirviä laittaa sen nutseriin. No eikä kun ihan normi rauta. Se on puoli milliä paksumpaa mitä se normaali. Oo. Minkä konen reikä? Vittu, menisikö se suoraan tuohon? Se voi mennäkin jopa. Vittu, laitetaan tähän. Siihen pistetään. Eihän tässä tussista tuu saatana jälettu. Koko ajan valuu viinaa kainaloon noista pumpuista. Toiselle pumpulle pitää luonnollisesti lisätä oma lähtönsä bensatankkiin. Epäilyttäviä ääniä. Ja muistutan sitten, että minä en oikeasti osaa hitsata tikillä ja jätetään lähikuvat saumoista näyttämättä. Ne kyllä pitää sen mitä tarvitsee, mutta ne kyllä ne melko rumalta näyttää. PTC äppälä koi siitä. Ja kestääkö se etanoli siinä muovitammissa? Joku lähtee, kyllähän se alartiin sen viinan muovin. Niin. Ja tankin asennuksen jälkeen ei jää muuta jäljelle kuin letkujen laitto, joten siirrytäänpä hukkaporkin asennukseen. Se on se Jarmon kaveri, se Joku kummiskin. kuitenkin silloin se Supra. Viime kesänä marketilla. Vittu, se on kyllä mahtavan kuullut. Se on ihan erilainen kuin missään muussa. Niin se on. No neikö se olisi eri sytytysjärjestys mitään tuota niin? Semmonen... Se oikein kuulee, että se lähtee. Helvetin monta, yli 1000 hepposia Supria. Kun aina, että Suprassa on hyvä, että vittu tänne on hyviä ne konne. Kun ne tehdään niistä vitu stroke-lohkoista. Ne on niinku valmiita niitä saatana lohkoja, mitkä olikin CNC-koneella tehty. Maksaa 15 tonnia ja se 1200 hepaa on valmis kone. En oo tiennytkään, että ne on niitä. Se näytti se sivu, sieltä sai niinku niitä. Kyllä kai ne kestää saatana ne lohkokin, kun tehdään tuommoisia. Mä pistän nämä letkulehdet alapuolelle, niin ne näyttäisi vähän siistimmiltä. Kato tänne päin näin. Mä katsoin, että se pitäisi mahtua olemaan siellä. Niin ne ei jää sillä, ei tuossa vitu amisviljelys, että siinä on niitä satana sinisiä silikoniletkoja luikentelee tuossa. Musta ne on siistiä. Tää on kyllä vähän turha tuningin värinen sulla tämä näin. Niin. Ihan kivikoli jotain. Ei siinä, mulla oli musta, niin se on palannut oranssiksi siellä jostain syystä. Mulla oli musta se oma, niin se on muuttunut oranssiksi siellä. Tai semmoiseksi ihan ihmeellisen väriseksi. Tai ruskiaksi melkein. No niin onkin. Oranssi se. Näkee, että laatukaan. Oho. Mistä sä? Minä mä ostin KKDltä ja sitten se satana se ei pitänyt ollenkaan. Mä koitin KKDlta kysellä, että mikä se tämmöstä, kun toimimatonta tuotetta myyvä, niin eivät vastanneet mitään. Se on KKD myynyt aitoa Kiina-osaa. Niin. Se taisi vastata, että joo, ne on tommosia paskoja, vai eivät vastanneet mitään. Vittu se tälle painettu vaan. Hei, mistä me ihan liian pieni? No, aukaise sitä vähän.
Se pystyisi kahdessa vaikka. No niin siinä. Nytpä kokkeen. Hyviä aukia. Pikkusen vuotaa, mutta ei pahasti. Pistä vaan pienemmän. Pistä vaan pienemmän. Olikohan sillä nyt? Vaikka kiloa. Joo, ei. Vähän vuotaa, mutta ei paljon. Sen pääsi, että nyt kato, silloin kilo siellä. Hetken armuttaa. Jos siellä kato kilo nyt, ja se aukeaa silti tässä näin. Joo, ei se vähän vuotaa, mutta ei noin pieni haittaa, koska kumminkin mulla piti olla... Mutta vastapaine eikö? Niin kato, kun täällähän on normaalisti pakokaasun painekin. Ja jos tämä aukeaa kilolla täällä ilman sitä, niin se on ihan ok. Niin. Jos olisi jossakin baarissa about tällä jousella ja tänne kalvoalapuolelle se paino suoraan letku kiinni, niin se olisi ihan ok. Sitten saadaan niin nostettua siitä sillä. Mutta sitten jos on vaikka joku alkaa olla 1,5 kiloa tällä, niin se on vähän liikaa. Se on minusta ihan ok, voidaan pistää paikalle. Kun mulla se piti olla 4 paaria tuolla painetta, että se aukesi se portti. Kun se vuoti kato niin paljon läpi sieltä. Tosiaan. Joo. Tää tuohon leikellä eka se sopiva putkenpätkä ja sitten tuhotaan tuo pakopesä sen jälkeen vasta. Ostat sitten uudessa menee se hitsaus. Joo. Se kato, kun se ei millään tähän osan piskus. Tämä nimenomaan se kato, että se tällä pyöräyttää ja kiihdyttää sen tonne turbiin tai tuonne noin. Se pitää siinä alakuun saa. Niin tänne alakuun, missä se ei vielä niinku ole lähdössä tulla kiertämään, niin saisi sen lähdöstä. Eikä se muuten jarrutassa. Ei se pitäisi tuossa enää jarruttaa. Jos vaikka tuohon lyö, niin ei varmaan enää toimi niin hyvin tuo pakopesä kuin voi. Ei muutenkaan ole hyvää paikkaa. Ja siellä mainitussa putkiläjässä ei ollut sopivaa materiaalia, niin sitten sovelletaan. Mä olettanut tätä ollenkaan. No, vittu. Maistuu ihan suussa saatana tämä haju. Herran Jumala! Tämäkin tuli hyvälle näköinen leikkaus tällä källä tullaan vinnaan. Mitä leikkasit minä vinnaan? Tarkoituksella vinnaan. Ei vähän löydy sitä sopua. No kato nyt. Tuohon noin. Siihen niin. Mulla helvetin hyvä. On tämä niin kyllä vähän semmoista kun ei näe, että mistä välistä tulisi niinku eniten löysää tällä. Mikä tää vähän loivemmin pistää. Kato, että liian pystyy. Eikä mennytkin. Joo, tää vähän liian pystyy. Kerrankin kun tuli täydellinen leikkaus, niin se ei oo hyvä. Voi vittu.
Meinaatko, että Oskarin arvoinen leikkaus? Sillä tuo oli niin hyvä. Mikillä vähän kiinni, niin saat tikillä helpommin tehtyä lopullisen sauman. Se on sitten ihan paska. Mä vaan pistin tuon täpillä tämän kohdalle. Mä itse on tikillä. Oliko sulla ne puolet tarkoitus laittaa näille pitkille ja mutterille? Joo. Pitäisikö siihen joku muu keksiä? No, voit ihan vapaasti keksiä. 12 pitää ostaa niitä. Niin. Ei. Nää on yhtä halpoja kuin normin mutteri. Se on täydellinen siihen. Nyt on läpireijät tuohon noin ja sitten niillä... Miksei tämä voisi tulla korkealle ja... Tiedätkö miksi? Kato, kun on tuossa keskellä, saa tuon pitää olla pitkä tommonen jatko. Niin. Miksei ne voisi tulla vaikka pistäis täältä mutterit ja sitten päältä semmoisella levyillä siihen? Että se... No voit sinä niinkin tehdä, ei kai se ole kukaan kielet tekemästä. Pitääkö näitä ottaa pois? Nämä saa mahdollisimman kauan. No joo, kieltämättä. Ottaa pois. Jos ne lähtee. No niin, kyllä ne lähtee. Joo, tämä tulee nyt tuohon noin. Niin, tuohon piirretään. Viiva. Jos tämä saa alas, niin sehän... Tai nuo pois, niin siihen saa se vakiokopaankin tuohon päälle. Oi vittu, että meni vinnoon. Äläkä pieksen sitä Joo, vaan. en mielellään tee. Vittu, että meni vinnoon. Herra Jumala kehtaa tuollaista pistää. Mielellään haluaisin tehdä se nyt suoraan. No joo. Vittu, tuo vähän mulla tulee se jenkkimallin E30 mieleen tuossa, kun tuo takalippa on. Jenkkimalli. Niin siinä missä on ne satana ne hyppylaiturit, ne puskurit. Ui vittu millaista paperia. Joo. Se lähti se tuo pussi pois sieltä. Tällä ei voi kyllä oikeeta putsata tehdä tällä hetkellä. Tää voisi katsoa periaatteessa taiteellista vapautta toteuttaa tähän, eikö niin? Tuollain noin. Annapa se tussi, mä otan taiteellista vapautta sinunkin. No niin. Kato, mä teen tuommoisen tellingin. Otetaan se pois siitä. Noin. Mä teen näistä ne. Näillä, jos näillä sais pultattua, niin vähän yllä. Jos ne olisi näillä saanut pultattua saatana siihen iskaan sen ja puolen. On mä ehkä liian lyhyitä. All set.
Jotakin saipaa siellä on. Turpossa. Tällaista. Se on varmaan kato semmoista, että kun tämä lämpiää, niin se ei hirveä kiinni tuo. Tehasrasva. Hyvän näköinen saatana. No, pitäisikö se uuden ahtimen olla saa? Niinpä. Tarvitsetko näitä siipiä vaihtaisi ja vaihtaa isomman pakopesään? Mä en tiedä. Mut sehän se isompihan se on niinku täältä isompi. Niin, että se ei varmaan se menisi. Se, mut sit toki siipikotkin voi olla erikseen. Näyttää niitä tuommoista ruosten veeltä se. Missä? Ja ei muuta kuin jyrsimään koloa hukkaportille pakopesään. Normi kiertää. Niin, ei kun se hirtti johonkin kikkoon. No sitä tuli yllättävän hyvää, että ollaan rälläkälläkin tehty. Ei se tarvitse tasoita. Virralla tasoittelee seuraa. Missä sulla on se? En tiedä, tää etsiessä. Sillä tää tekee symmetrisen ja nätin näköisen tuosta noin. Joo. Ja sitten vois tätä kohtaa kato tätä tasoittaa semmoiseksi koko... Tästä ei enää oo jaetun pesän systeemiksi. Niin tämä kato tasoittaa tuosta tasainen kohta tuosta. Hukkaportti on tässä paikoillaan, ettei hitsattava laippa vääntyisi aivan mutkalle. Ja ennen kuin hukkaportin lähdön nuo hitsata pakopesään, se pitää lämmittää todella kuumaksi. Tämä helpottaa hitsaamista ja pitäisi estää myös mahdolliset halkeamat. Hitsauksen jälkeen koko möntti pitää myös antaa jäähtyä hitaasti, ettei se halkeilisi. Kärsinyt vissiin tää menee. Eikä niin pistä ne loput vetää sen tonne sisälle. Mitä? Ja ne, jotka epäilee, voiko valuraasta sitä pakopesää hitsata, niin nämä pakopesät ei ole valurataa, vaan kuumalujaa terästä, jota voi hitsata aivan normaalisti.
Ja semmonen siitä tuli. Seuraavaksi turpon keskiosa kiinni oikeaan asentoon. Tää pitää pistää tuo puoli alas. Keskiosan pitäisi olla mahdollisimman suorassa, jotta voitelu pelaa oikein. Ja vähän vielä Martelluksen Black Satinia päälle, niin ne ei ruostu ja pysyy pinta ehkä vähän viileämpänä. Sittenpä turpan voi pultata kiinni. Ja laittaa öljynpolun paikalle. No niin, nyt siellä on öljynpaluu paikallaan. Kukkaportinkin voi jo ruuvata hollille. Olisiko se jotenkin noin? No niin, semmonen systeemi siitä tuli. No niin, täältä se näyttää sitten kompurakatolla paikallaan, vaan tämä nyt jää tämä ainakin koneeseen öljynpyrittely jää tähän vaiheeseen, koska näköjään tässä meidän turboyksilössä niin näyttää tämä öljypaineen pani oleva M14 eikä M12 niin kuin yleensä on, että
Pitää näköjään tämä banjo vaihtaa tähän letkuun, että se pellataan. Tämä homma nyt jää varmaan tähän näin. Toki tähän kompurakoteloon pitää vielä kulmahitsata tänne välijäähdyttimelle tämä systeemi valmis, mutta muuten se on aika ok. Ja sitten toki hukkaportin poisto tuosta noin tuonne pakoputkelle. Pakoputki on tosiaan tämmönen melkoinen rööri tähän näin tuohon paikalle, eli tuohon pitäisi vielä pätkä vetää sitä putkia tuonne paluu tuonne pakoputkeen tuosta hukkaportilta. Tuohon se nätisti mahtuu, menee hyvinkin paikalle. Jep, eli ei päästy ihan vielä starttailemaan tuota uutta moottoria, että periaatteessa jäi ihan vaan tuosta öljyletkusta kiinni, että ei päästy starttaamaan sitä, että jos se olisi ollut valmiina, niin sitten olisi periaatteessa ilman apulaitteita voinut ottaa savut tuosta moottorista, mutta ei tällä kertaa, että meikä nyt käypi tuo letku laittamassa oikean panjopään tuohon ja jos me sitten ensi kerralla päästään ottamaan savut tuosta moottorista ihan oikeasti, että sitten seuraavaan jaksoon siis.